sopivien sattumusten kautta ravintola-alalta päätynyt näihin hommiin, kun sitten nykyiset kollegat tämmöistä mahdollisuutta joskus ehdottivat, niin päätin sitten tarttua tilaisuuteen. Mitä ominaisuuksia hyvältä oluentekijältä vaaditaan? Ehkä semmoista sopivaa pelille peloton asennetta, että pitää kuitenkin semmoinen pieni insinööri asua, että pystyy tämmöisiä ongelmanratkaisutaitoja niin käyttämään ja sitten tietysti niiden raaka-aineen kanssa niin sopivasti niin rohkeasti kokeilemaan, että pääsee semmoiseen hyvään lopputulokseen. Monta keittoa sun on täällä takana? No tässä mennessä on 60, että keittopäivä 61 taitaa tässä kohtaa juuri aloittaa tai olla alkamassa. Onko nyt vähemmän ehkä sitten niitä ongelmia? No, nyt alkaa olla vähemmän ongelmia. Meidän suurimmat on ehkä tässä jo selätetty, että tietysti vielähän niitä varmaan vielä tulee, mutta ainakin nämä isommat ongelmat on jo takana päin.